15. päivä maaliskuuta vuonna 1882 Finlaysonin tehdasalueella Plevnan kutomossa sytytettiin Pohjoismaiden ensimmäiset pysyvät sähkövalot. Thomas Edisonin patentoima hehkulamppu syttyi Tampereella neljäntenä kaupunkina aivan koko maailmassa. Ja sähkövaloja hankittiin valaisemaan kaupunkia jo 1880-luvun loppuun mennessä. Tampereen kaupungin ensimmäinen katulyhty oli vuodelta 1837. Tuolloin valaistukseen käytettiin kynttilöitä. Öljylamput yleistyivät hiljalleen vuosisadan aikana ja molemmat olivat aikamoinen paloturvallisuusriski. Vuonna 1888 onnistuneen sähkövalokokeilun myötä kaupunki valaistiin sähköllä, mikä oli myös paloturvallisuuden kannalta erittäin merkittävä asia. Pääset tutustumaan näihin aiheisiin lisää Tampereen Liekeissä ja Finlayson 200-näyttelyissä. Tervetuloa Vapriikkiin!